Tere. Se on Raatokainen tässä ja Witcher 3 läpipelu osa 15, Ladies of the Wood. Go to the hut and talk to the boy. Näinhän me tehdään. Edellisessä osassa aloitettu tehtävä. Katsotaan kuinka pitkälle tässä nyt päästään. Can't come in here. Not allowed in here. I just want to talk to the boy. Not allowed. It's not allowed. He won't talk to you anyway. Gran don't like you. And Johnny's made up. And stranger still, kids. Where can I find this Johnny? Just tell me where I can find Johnny. Johnny's made up. Be gone. Be gone. Huh? Find a way to lure Gran away from the huts. Okay. Ask the children in the swamp village about Johnny. Why don't you want to talk about Johnny? One of you knows about him. The others must too. It's just him who's pals with Johnny. They pick mushrooms and hunt snails. But Gran says Johnny's made up. Have you ever seen Johnny? Have any of you ever seen Johnny? Of course. Looks just like him. Then why do you say he's made up? Gran says so. And Gran knows lots. Why, sillä lailla. Does your Gran treat you right? She ever hurt you? Never. When we're bad, she cries. She's scared. Says strangers might take us. And we'll disappear. Mm-hmm. The boy who plays with Johnny, he must be brave. Not brave, just stupid. Sat his bare bum on an anthill once. But yeah, he plays with Johnny. He don't listen to Gran and goes in the woods, and then he's got to have a time out. And he eats snails. Yuck. The girl I mentioned is in danger. You gotta help me get your Gran away from the hut so I can talk to Johnny's friend. All right. But you've got to do something for us, too. Play hide and seek. Gran never does. Says her feet hurt. Is there something else you need or want? Ooh, I want something sweet. And me, too. Oh, fruits. Give us a treat and we'll help you. Kyllä mä terveellisiä hedelmiä vaan. Juuri näin. Menispä nykyäänkin tolleen, että lapset suurinta herkkua olisi hedelmä. Bumblebee bit Jagner in the arse. Gran, come! Don't be afraid. Don't know nothing. I won't hurt you. Where's Gran? She's busy. Where's Johnny? I just want to talk to Johnny. He could know more than you. Not gonna hurt him, right? Because he's real. He's not made up. I'm not gonna hurt him. Johnny used to be boy, because Gran liked listening to his songs. When we was picking mushrooms, Johnny said he saw a girl with ashen hair in the swamp. Where can I find Johnny? There's a little meadow on the edge of the swamp. This strange tree grows there. Look around. You'll see him. Thank you. Thank you very much. Look for Johnny in the swamp using your Witcher senses. That I'll do. Oho, tuolla on tommonen hag. Mikähän lie? Mitäs öljyä meillä on aseessa tällä hetkellä? Ei mit. Necrophage. And also some fire maybe?
Water Hag. Long time no see. Oho, kun se meni kauan. Sitten tuolla takana tulee. Palaa muuten piitti. What? Se olikin vissiin aika myrkkyä hänelle tuo. Igni. Tuo varmaan kuolee tuo. Oho. Nyt menikin ohi. Lähti se karkku. Oh fuck. Shit. Käytti niinku vetää niinku tommosen nopeen tiimipalaveri aina sillä puualla vai? Tekis mieli, haluaisin jättää tää Hagin viimeiseksi. Oho! Yes. Kuu semmonen tosta ja... Renkereen nyt heviä jätäkkiä vielä. Water Hag. Tooth. Heittämättä jotain craftauskamaa. Monster Bone. Is it this tree? No. Aivan footprintsejä vasta etit. Yes, yes. Small footprint. Johnny's been through here. Oho, perse. Mutta ei tähän tulee sieltä nyt oikein kunnon lössä. Me taas tuleen hoitaa nyt isoin osa tästä hommasta. Ai jumalauta, että kun vähän herpaantuu systeemi. Takka on tuulettimessa. Joutuu ehkä jo oikeesti vähän keskittymään siihen detätselyyn. One more. Come on. Slice them up. Herkuttalte. And then... Where is Johnny Boy? Huh? Huh? Pikku. On rakennelma hässäkkää. Onko tosiaan niin, että ei ohjaa meitä ton? Pitäisikö käydä vähän chiga? Chiga taas tää ensin. Tracks lead to a burrow. Wonder what's inside. I wonder what. No. Johnny? Hello. Don't be afraid. You're a bucka? A Luton? Ah, a godling. Not many of you left. I'm looking for a woman with ashen hair. Seen her? Tell me everything, from the start. Where did you see her? What was she doing? It's important to me.
Why not? You know the kids from the clearing well? Don't be afraid. Not gonna hurt anyone. Selvitellään tää puhumishomma nyt ensin, niin voidaan sitten ehkä chattaillekin. Why? Lost your voice? Can I help you somehow? Want me to follow you? No choice, I guess. Sehän silloin selvä. Jos en muista ihan väärin, niin silloin kauan sitten, kun Witcher 3 hypetettiin ja mainostettiin ja tuli gameplay-videoita, niin olisiko ollut liittyen tähän tehtävään joku video? Muistaakseni tämä Johnny-hahmo siellä vilahteli. Mä et siihen pesee käsiä siksi aikaa, että mä eikä hoitaa enemmän. Tuo muuten varmaan rähtis komaisesti tuo. Tulkaas tänne. Oli näin. Paljonko otti tämä elämä? Ihan jees. Ihan jees. Tuleeko sinne lisää sitä? Excellent. Don't mind me, mä menen tästä vaan ohi ja otan myrkytykset ja tarjoan vähän teillekin. Perskeleen risut kun on ees. Oh shit, huh. Ja näittenkään kyllä oikeesti pysty yhtään niinku löysäilemään. Sitten tarvii sinänsä paniikoidakaan, mutta tää ehdottomasti parempi väistää nuo lyönnit, kun riittää torjua. Missä sinä et sytyy nyt palaamaan niinku lain? Saanko näitä talle? Perskele, sehän sattuu. Tähän olisikin eeppistä, että kuolisi johonkin fucking mehiläisen pistoolle. Hei. Hei! Onks mulla joku status-efekti päällä? Miksi tää ei suostu keräämään näitä asioita? Äänet kuulostaa jotenkin oudolta. Mitä täällä oikein tapahtuu? Mä olin vähän fiilis, että kohta kun tuo Swallown vaikutus loppuu, niin mäkä kuolee vielä. Eiks ne ampia sit mäkä takin alle? Millais tämmöstä? Oho. Justi. Enpä tietenkään. Kato! Mitä tapahtuu? I die. Lukiiko jossain joku status-efekti? Tiedän, että otin myrkkyä vähän aiemmin. Tiedän, että kävin vähän ampiaispesässä pyörimässä. Oliks ne tossa mun ympärillä koko ajan? Fucking hell. Se oli mielenkiintoista. Onnistuuko nyt tehdä tämmönen asia? Yes.
kun tietysti se swallow antaa vaikuttaisiko. Nyt loppuu pelleillä. Tähän helvettiin, että se tapahtuu. Oliks mulla mutaatiot maksimissa? Ei. Mä en juuri edes ottanut mitään piristeitä. Oh, toivottelen nää edes oikeesti niinku selällä. No lennätte, mutta todella hätäisesti. Otetaan se igni sit. Ihan hyvä panostaa siis vähintään noihin kahteen. Pitää olla jonkun verran. Niin just. No sinne ampiaista nyt kävi, mutta ei sitä nyt mitään sen kummempaa tapaa. Oho! Oi joi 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 joi. Yksi virhe liikettää se homma mennessä vähtää siihen. No, tuleepahan ainakin ilmi se, että ei tällä ihan pelkällä tuurilla pysty kyllä seilaamaan. Nyt ei jotenkin yhtään jaksa enää painia sinun kanssa. What is this? Okei. Okay. Noni, en mene lähellekään sitä ampiaispesää. Paitsi se tippu tuohon. Mitäs mä poltan? Honeycomb. Mä tiputtaa sen tällä puusta. Voin. Oho. Sitten. Stay close to me. Mä polttelen niitä. Miekkakin on kaput. Amateur's Weapon Repair Kit. Paljonko se tuo siihen? 6-5. 40%. Korjataan seuraavaksi tuo. Otetaanhan samaan tien myös vähän Necrophage Oilia lisää tonne. Tossa on varmaan aika samaa olla Hangman's Venomia. Superior Hangman's Venom, mikä on kyllä todella myrkyllinen vastustaja ihmisille. Ihan pelkästään tuon öljyn ansiosta. No niin, nyt tuskin kuollaan yhtäkkiä. Sydäriin keskelle metsä. Ja mistä päästään tietää? This the place? Let me look around. Something's on the ledge? Something that'll get you your voice back? Ei, siellä on muuten joku... Siellä on joku iso rontti ottamassa. Shit. Tässä tehtävässä muuten saattaa mennä hetki. Mulla on vähän semmonen pieni kutina ja muistikuvaakin päässä, että se saattaa vielä jokunen vaihe olla ennen kuin tai kyseinen questi on pelin mielestä läpi. Veikkaan, että itse olisin just tää mieltä huomattavasti ennen virallista loppua, että loppus jo. Kyllä tämä oli ees. Ihan varmaan oli jossain E3 gameplay-demossa tai jossain silloin aikanaan tämä. Tuo poika oli siinä ja kiivettiin jonnekin ja sitten oli joku fucking... Hän, kenen pesää tämä on vastassa täällä. Itse tää on kyllä... Nää on niinku tunnelma on kohdalla. Sealed bottle. Raven's feather. Maybe he meant this bottle.
Ja omistajahan ei tule, eikö? Siitä ei ole mitään muistikuvaa, että pitikö se oikeasti tapella jotain tämmöistä kotkaa vastaan. Todennäköisesti. Here. Done celebrating. My favorite word. Geralt, eläntö on aina niin. Teek yrmme. Surreptitious shenanigans is like licking snails through a cloth. Thank you for this, noble whoever you are. Long be your life. Hang on a minute. I helped you, now you help me. Would you turn this beautiful act of altruism into a banal bartering of favors? Tämä kyllä kiinnostaa. How do you lose your voice? One morning I awoke and opened my mouth for my usual bout of singing with the thrushes. Lo and behold, no sound escaped. I tried and tried, almost burst a blood vessel. Then I went to the village, because word has it, the new cunning woman works miracles. But people began crying out, a smudger, a smudger, and sick their dogs on me. Do I look like a smudger to you? Not a bit. Well, I thought not. So it must be the crone's doing. Who else would curse me? Blackbird friend of mine located my voice, but I was helpless to retrieve it. Couldn't ask a raven friend to just give you the bottle? Ravens serve the crones. They don't help no one. How do you lock someone's voice in a bottle? Just wondering. As am I. Especially as mine's a voice to crown all voices. Sometimes it's like a forest brook. At others, like a roll of thunder. And let's be honest, I talk enough to fill three barrels or more. Somebody used some powerful magic on you. As a prank, or just to be mean. I'm looking for a young, ashen-haired woman. See anyone like that? Did I ever? Remember it as if it were yesterday. Soon as I woke, I went to empty my bowels. My favorite part. Defecating to the sunrise, downright glorious. Suddenly, heard a bang, so loud it couldn't have been me. And that lass appeared, out of nowhere. Ashen hair, just like you said. Wounded and panting to boot. She raced off towards the children's hut. Quick as if the crones were after her. I yelled some unpleasantries. She disturbed my mourn. Sadly, I'd lost my voice. So I don't think she heard me. I've been to the village in the swamp, met a woman who might have been a crone. Did she seem confused to you? Nuts, completely. So I'm not crazy. That's no crone. That's the granny who takes care of the orphans. Claims the kids made me up. Me. An orphanage in a swamp? What do you have against swamps? Lived here my whole life, and I heartily recommend it. What do you know about the crones? They're as old as this forest. Cruel, vindictive, not to be crossed. What if someone does cross them? Niinpä. Might take his voice, might take his life. Depends on their whim. They're nasty, although they care for this land and its folk in their own way. Supposedly, they always keep their word. You must be careful what you ask for. Won't find them until they want to be found. See them until they want to be seen. But remember, they see and hear all that happens in the mire. We are being watched. Toward the orphanage. Kids could know something, or the old woman who takes care of them. Oh, that old hag don't speak to strangers, and you're a stranger. Will she talk to you? I have spoken to her, got my ways. So be it. You helped me, and I'm no bore. Come with me. Tämä on kyllä hieno tehtävä.
Taas yksi malliesimerkki siitä, kuinka uskomattoman kova käsikirjoitustiimi tässä pelissä on ollut. Ellen väärin muista, niin tämän Witcherin joku pää quest designeri, niin menikö se johonkin toiseen firmaan? Jonkun toisen ison pelin questeja ollut tekemässä myös tämän jälkeen. Voi olla myös, että muista aivan vähän. Ihanaa, kun ei ole vielä ihan tuo merkki valmis. Oho, fuck. Väärä nappi. Tähän toksisesti kattoi. Hitto, kun ei malta olla lyömättä. Nyt malta. Kyllä ne heavy attackit ei kyllä osu teihin, vaikka toisesti tuleessa. No nyt osuu. Oh shit. Tuossa taas kun olisi pelannut pikkusen huolimattomammin, niin se olisi ollut siinä. Innolla odotan kyllä tämän tehtävän huipennusta. Voi olla, ettei mene ihan ykösellä läpi. Tässäkään kuule ukkeli, niin ottaa semmonen pikku hetki tähän väliin. Päästään ihanasti vielä yöaikaan liikkumaan. Missä herkku tossa? Ja kohta tulee lisää mörjäisiä. Tästä täällä muuten kasvaa, niin keräämisen arvosta. Beggartic Blossoms. Otetaanhan talteen, ei tule nimittäin ihan joka päivä pyörittyä näillä mestä. Ui, fast travel point. Nice. Se jo edesauttaa vähän sitä, että kenties joku päivä vielä pyöritäänkin. Here I am. It's clear, not a crone in sight. I need to sing to Gran. That ought to calm her. Little Johnny softly gazed, fire waning pale. Pop! A spark jumped out and whispered, listen! You got your voice back. I did, though I seem to have lost an octave somewhere in the process. I shall look for it when I get home. You're not allowed here, Johnny. You shouldn't have come. Calm down, Gran. Don't get angry. It's not good for you. Can you take me to the Crones? Forgive me, Gran. But this fellow absolutely must talk to the ladies. No, she's not allowed. Lääkehtä nytte. Please, it's important. The fellow will be quiet. Gran, please hear me out. I found little Yagna when she got lost, did I not? Did I break Ginny's fever too? I did. I ask anything in return? No. Didn't even fuss about my stolen voice. Well, now I want something. Gran, help this fellow. Because otherwise he'll pester me day and night, even during potty time. His lass is missing. Perhaps the ladies can help find her, eh? Well, since you put it that way, Johnny, I'll help him. Come with me. Thanks, Johnny.
Telepakko on roikkunut vähän liian pitkään ehkä tuolla laipiossa. Johnny's a good, good lad. Though the ladies don't like him. No. Foul creature, they say. Don't like him. Who are the women in the tapestry? Those are the ladies. Those are the ladies. Ladies, lovely. With power o'er all. Beseech I thee. Answer my call. Before you a worm crawls, wretched and small. Oh, shit. How dare you disturb our rest, woman? Ooh. I'm looking for the woman hair. I know you met her. Where is she? Ooh, he's impatient. Perhaps he only likes ashen-haired girls. It's clear you met her. Tell me everything. That was blunt. Well, perhaps it's for the best. Tell me, have you got bollocks? Do you fear woodland beasts? Oh, hard times are upon this white-haired one. Brother has turned against brother. The land is soaked in blood. Evil reigns stronger than ever before. A dark power has surfaced near Dunwarren. It feeds on hatred and disdain. Destroy the beast, and we will be grateful. Tell you all we know about this ashen-haired maid. Dark power? You need a knight errant. Or a witch hunter, not a witcher. The alderman of Dunwarren will tell you all. Remember to collect payment from him after you complete your task. And now our servant will bring you the dagger. A dagger? What for? When the alderman sees this dagger, he'll know we sent you. He'll aid with all. I'll talk to the alderman, but I can't promise anything. Move, woman! Give the young man the dagger. And you, white one, return only once you've completed the task. Vai jouduttiin sitä vielä mörkymätähtyshommi. Enpä muistanut yhtä. Oh, mistress, right. On my way. Dagger. Gotta bring the dagger. Dagger. For you. Ladies told me to give it you. Here it is. The dagger. Yes, kyllä tikari, yes. I know. Thank you. Place the alderman's payment on the stone. Stone bear. Stone shear. Stone nose. Stone ears. Toivottavasti ei tarvitse tätä näistä kiusata. Vähän heviä shittiä varmaan tuommoinen pikku... aikakaudelleen sopivana puhelimena toimiminen. No ei muuta kuin siivoamaan. Klassinen ressinpurkaja. Tai ajatusten poisviejä. Oh, täällä joku systeemi. What is this? Hetkinen. Oltiinko me just täällä? Ei. Ei kun niin se vaan pitää, sit pitää lopuksi tuua tänne se juttu. Aivan. Aivan. Eeppisen näköinen on tää alttari. Ja sanottaisiko vaikka sillä tavalla, että... Yes, you know it. Tähän... Myös hyvin runolliseen, kauniiseen, vaikkakin aika rujoo kauneutta tässä kohtaa kyseessä. Niin tähän kuvaan päätämme tämän osan 15.
Vitsi, en malta odottaa kyllä seuraavaa osaa, joskin siihen menee vielä hetki, että se linjoille saadaan. Tai että kun päästään tämän tehtävän kimppuun. Tämä on kyllä hieno. Tämäkin main questi. Muy bueno. Palataan osassa 16 ja edetään sitten. Siinä saattaa tulla jo vähän mähinnätä. Kiitos, jos olet jaksanut seurata mukana. Palataan osassa 16. Kiitti. Moi.